Ja meidän radalla seuraavana lähtövuorossa 193 Novaskotiannouta ja Riesa ja Elena Nisula Hyvinkään seudun kennelkerhosta valmistautuu 194, 195, 196. Ja Mediradalla parhaillaan Maxiradalla parhaillaan 364 Border Collie Trip Niina Veijola Tornien kennelkerho. Miniradalle lähdössä 79 Parsan Rossalin Terrieri Piipu ja Tuija Laurila Tampereen seudun koirakerhosta valmistautuvat 80, 81 ja 82. Makseissa 365 Dalmatian koira Seppo.